Joskus 90-luvulla eräs mies oli päättänyt ryöstää pankin. Ja se oli päättänyt tehdä sen niin, että ei voi varmasti jäädä siitä kiinni. Eli tämmöinen täydellinen ryöstö, täydellinen rikos. Siihen aikaan jo tietysti oli pankeissa valvontakamerat, joista oli mahdollisuus sitten tunnistaa ryöstäjän henkilöllisyys. Ja sen takia tietenkin oli tärkeä naamio ja kasvot siten, että niistä valvontakameroista ei voisi ryöstäjien tunnistaa. Tämä kyseinen mies kuitenkin piti sitä perinteistä pankkiryöstäjien huivi tai naamari kasvojen edessä liian tavaomaisena ratkaisuna. Se hänen mielestä sopii lähinnä semmoisille pankkiryöstäjille, jotka ei niin itse kyenneet keksimään parempaa suunnitelmaa. Hän oli kuullut jostakin, että kun voitello kasvossa laimentamattomalla sitruunamehulla, niin se tekee semmoisen vaikutuksen, että valvontakameran kuvassa kasvot ei näy. Että niistä tulee niinku semmoista ihan suttua. No tämä mies ei tietenkään tähän kuulemaansa juttuun ihan täysin luottanut fiksu kun oli, vaan hän päätti testata sen toimivuuden ennen kuin ryhty sitten tosi toimiin. Mies puristi sitruunoista tuoretta mehua ja voiteli sillä kasvossa oikein kunnolla. Hän omisti semmoisen vanhan Polaroid-kameran, jolla sitten napsi itsestään muutamia kuvia. Siis sillä Polaroid-kameralla saa käytännössä semmoisia valmiita valokuvia, jotka tulostuu heti kuvanoton jälkeen semmoiselle valokuvapaperille ja sit siinä on niinku valmis valokuva. No, mies sitten tosiaan napsi itsestä niitä valokuvia, ja kuinka ollakaan, kun se tutki niitä valokuvia, niin se huomasi, että helvetti, tämä kikka toimii, että niistä kuvista ei saa se mitään selvä, nehän on ihan yhtä suttu ne kuvat. Ja mies oli tietysti äärimmäisen tyytyväinen siihen lopputulokseen, koska se tarkoitti sitä, että hänen idea vuosisadan pankkiryöstöstä oli kelvollinen toteutettavaksi. No seuraavana aamuna mies sitten lataas revolverin ja pani re revolverin taskuun ja puristi sitruunosta mehuun, voiteli sillä mehulla kasvot ja tällä kertaa varmuuden vuoksi jopa kahteen kertaan sen teki ja sitten alkoi jo olla ne ajat, että pankki rupesi aukeamaan. Se mies asuu vielä suhteellisen lähellä siinä pankkia ja hän otti polkupyörän ja hurautti sinne pankille ja astui sisään pankkiin, veti revolverin esille ja ilmoitti, että hän aikoo ryöstää tämän pankin. No tietysti pankkihenkilökunnalla on semmoset ohjeet käsittääkseni että tämmöisessä tapauksessa ei kannata alkaa niin kuin vastaan pullikoimaan, vaan tässäkin he luovutti rahat suosiolla sinne miehen reppuun. Mies poistui tietysti pankista tyytyväisenä ja hurautti sillä pyörällä tiehensä. Ja pyörän hän vielä viskas matkalla olevalta sillalta alas ja käveli loppumatkan sinne kämpilleen. Suunnitelma oli siis täydellisesti onnistunut tai näin se mies ainakin vielä siinä vaiheessa oletti. Pankkiin tietysti heti meni poliisit, kun siitä oli hälytys tullut. Ja ensimmäisenä he tietenkin puhutti tätä henkilökuntaa ja valvontakameroiden kuvat otettiin tietysti tarkkaan syyn. Ja kun poliisit avas ne ensimmäiset valvontakameran kuvat, niin he olivat niin ihan ällikellä lyötyjä. Niissä kuvissa näkyy se epäilty tekijä ihan täysin selvästi ja tunnistettavasti. Eikä, eikä, tämä tekijä ollut suojannut kasvojaan millään tavalla. No kauan siinä ei sitten niiltä poliisilta mennykkää, kun niin hyvien kuvien avulla ne sai sen ryöstäjän henkilöllisyyden selville ja eihän se ollut muuta kuin hakea sieltä kotiosoitteesta sitten pahnolle ja kuulusteltavaksi. Sitten kuulustelussa nämä poliisit ihmetteli, että eikö mies ollut tiennyt pankissa olevista valvontakameroista, niin mies kertoi, että hän oli luottanut siihen, ettei hänen kasvoja niistä kuvista erota, koska hän oli valellut sillä sitruunan mehulla ja oli vielä testannut sen kikan toimivaksi omalla kameralla. No, asiahan oli selvä. Mies oli syyllinen ja passitettiin oikeudenkäynnin kautta vankilaan. Mutta nämä häntä kuulustelleet poliisit sitten ihmetteli tätä miehen toimintaa ja he alkoivat tutkia sitä asiaa vähän tarkemmin. Miehen kamera tarkastettiin ja se todettiin niissä tutkimuksissa vialliseksi. Kun sillä otti kuvan, niin siitä ei saanut mitään selvää. Ne poliisit ihmettelivät, että oliko tämä mies tosiaan niin tyhmä, että vaikka oli testannut tämän kikkansa toimivaksi, hän ei ollut ottanut sitä mahdollisuutta huomioon, että kamerassa saattoi olla jotakin semmoisia vikoja, että se, että se, hänen teoria ei pitäiskään paikkaansa. Ja siitä nämä poliisimiehet sai sitten idean alkaa tutkia sitä asiaa vielä tarkemmin ja he alkoi tehdä tutkimusta sitten erilaisilla ihmisryhmillä. He teetti näiden ryhmien jäsenillä itsearvioita, joissa henkilöiden piti arvioida, kuinka he suoriutuisivat erilaisista tehtävistä. Ja sitten he teetti nämä samat tehtävät Näillä henkilöillä, henkilöillä todellisuudessa. Ja sitten he tutkivat näitä tuloksia ja ne havaitsi mielenkiintoisen seikan, eli ne henkilöt, jotka suoriutuivat näistä tehtävistä keskimääräistä huonommin, olivat kuitenkin arvioineet suoriutuvansa tehtävistä keskimääräistä paremmin. Taas ne henkilöt, jotka oli arvioineet suoriutuvansa näistä tehtävistä keskimääräistä huonommin, todellisuudessa suoriutuvat näistä tehtävistä keskimääräistä paremmin. Eli he tuli tutkimuksissaan siihen tulokseen, että oikeasti taitavat henkilöt eivät yliarvioi omia kykyjään, vaan ennemminkin arvioivat ne hiukan alakanttiin. Kun taas henkilöt, jotka eivät ole niin taitavia ja osaavia, usein kuvittelevat olevansa taitavia ja osaavia. Älykäs henkilö siis ottaa huomioon sen seikan, että saattaa itse olla väärässä, ja tilanteisiin voi olla olemassa useita erilaisia ratkaisuja. Eli ihminen on vasta silloin oikeasti tyhmä, kun hän ei itse tajua olevansa tyhmä. Hän pitää itseään viisaana ja älykkäänä, kuten tämän tarinan pankkiryöstäjä. Ilmiön nimi on Dunnin Gruger syndrooma. Se on oikeasti olemassa ja siitä kärsii vain oikeasti osaamattomat henkilöt. Heillä on vaikeuksia hahmottaa niitä omia todellisia kykyjä ja he ei osaa ottaa huomioon sitä tosi asiaa, että kuka tahansa voi olla väärässä missä tahansa asiassa. Monesti on vielä niin, että tästä Dunning-Kruger-syndroomasta kärsivät henkilöt on hyvin kärkkäitä antamaan toisille neuvoja, vaikka niitä neuvoja ei heiltä edes kysyttäisi. He olettaa, että neuvottava henkilö ei ole yhtä osaava ja taitava kuin he itse ovat. Mutta todellisuudessa ja usein miten se asia on just päinvastoin.